Ilves siellä kiekko pelataan sinne hyvällä Ilves-Hotta katselee siitä. Syntyy kolmas maali joukkueelle Jenki Turkulainen. Tuleeko nyrkkitappelu Finlinia? Toisten välillä kun Jerry Turkulainen vie samasta JYPin johtoon. Komenaan Turkulainen, nyt kun Turkulainen ajaa maalin eteen. Syöttää! Nättinen ampuu kiekon maalin! Ja Juha Pekka Ytönen jättää ja on komea maali JYPiltä. Ytönen katkaisee ja siinä on Jerry Turkulaisen paikka ja millainen hevosen potku lähteekään 18-vuotiaan pelaajan lavasta. Ja nyt on Turkulaisen paikka ja heittämällä mennään Robin Salon ohi ja nyt johtaa peliä 1-0. Mutta näin venyy kuitenkin Sami Rajanimi, mutta ei enää. Rannin saa vähän iskujaamaan kasvoihinsa, ylivoimi nyt kuitenkin jauhaa! Ja tulee jauhaa kiekon maaliin. Jättää Lähtinen Turkulaiselle ja Turkulainen toisen! Alueelta Nättinen ajaa ja ottaa Turkulainen Suomella ja mikä namuttelu! Nyt johtaa 5-1.